Meillä on ajatuksena toi höylä tossa tuoda sillain liukumäki periaatteella tosta noin raput alas. Eli nostetaan se tuohon lautojen päälle ja sitten pikkuhiljaa hivutetaan alaspäin sitä, niin ei tarvii ihan ilmassa pitää koko matkaa, kun kannetaan se alas tuolta. Katsotaan, miten miesten käy. Mulla on tulossa kyllä ainakin 4 kantajaa tohon kaveriksi, että eiköhän me siitä selvitä. Pientä valmistelua tässä menossa. Morjesta moro! Nyt olisi vuorossa pientä esittelyä tästä, eli oikotasohöylä Recordin PT107 malli. Ja otin tällä kertaa taas ton 230 voltin version, niin saa tonne ihan normaali pistokkeeseen sen kytkettyä sitten kun käyttää. Otin siitä jo suojarasvat pois molemmilta tasoilta, joten päästään siitä sitten etenemään. Oli tosiaan vähän hommaa kantaa tää tänne kellariin. Siinä on kokonaispainoa 162 kiloa, eli ei se ihan 2 miehen ainakaan meiltä tänne olisi tullut. Tää on 260 milliä leveä pöytä, eli luultavasti mulle riittää aika hyvin, mutta sitten täytyy vähän soveltaa, jos tarvii jotain leveämpääkin jostain syystä höyläillä. Mutta lähdetään tekemään ne pienet kasaukset, mitä tähän tarvii vielä tehdä. Tää tuli tämmöisenä pakettina tosiaan sieltä tehtaalta. Laitetaan siihen vasteet paikalleen. Ja nyt yhtäkkiä keksin mitä muuta siihen edes tarvii laittaa. Eli toi höyläysvaste ja sitten toi päälle tuleva suoja ainakin puuttuu. Joten ei muuta kuin hommiin.
Vaste olisi paikallaan. Ei muuta kuin säädetään se suoraan kulmaan valmiiksi. Valo näkyy, joten ei ole vielä paikallaan. Tähän höylään, kuten moniinkin muihin vastaaviin, niin saisi kiinnitettyä ton pitkän reiän poran yksikön tuohon reunaan, mutta mulla kun sitä ei ole eikä varmaan tuukkaa, niin siihen tulee tommonen suoja päälle. No niin, konehan alkaisi olemaan siinä tosiaan käyttökunnossa. Ei muuta kuin laitetaan puruputki tonne kiinni ja lähdetään testaamaan. Ja ohjeistuksen mukaisestihan oli, että jos puun paksuus on yli 75 milliä, niin silloin se höylätään täältä kautta, mutta alle 75 milliä laitetaan tää puu tuolta suojan ali. Käytännössä näin. Ja puruimurin putkihan löytyy tässä tapauksessa täältä reunasta. Se on sitten kääntyy tonne toiselle puolelle, kun mennään tonne tasohöyläpuolelle. Joten laitetaan letku kiinni tänne ja lähdetään koittamaan. Ja ennen kuin lähdetään höyläilemään, niin vilkaistaan vielä, että paljonko toi tällä hetkellä ottaa sitä puuta tosta, kun lähdetään höyläämään. Eli tällä hetkellä se on tossa 0 ja 1 millin välissä. Siltä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja toinen asia myös, mikä pitää vielä tarkastaa ennen kuin pääsee höyläilemään, on täältä puruputken vierestä löytyvä säädin. Riippuen, että höylääkö tuolla tasohöyläpuolella vai sitten oikohöylällä, eli tuolla yläpuolella. Hyvinkin selkeä kuva, että kummalla puolen toi puu siellä on menossa, niin sen mukaan säädetään. Ja tällä hetkellähän se on laitettuna tonne alas, toi vipu. Joten kaikki kunnossa. No niin, ensimmäiset reunat olisi höyläilty. Lähdin liian innoissani tuossa heti testailemaan ja ekanahan mä tosiaan aloitin täältä vastetta vasten, mikä on ihan väärä tapa, vaan ekana pitää aina toi isompi reuna höylätä, eli näin päin ton suojan alta ja sen jälkeen vasta saa sinne suoran kulman tehtyä, kun sen jälkeen höylää tuota vastetta vasten, kun on toi isompi reuna suora. Ja ainakaan yhtään tarkemmin ei suoraa kulmaa saisi tehtyä olettaen, että tämä mun huono suorakulma niin on ylipäätään suorakulma. Mutta varsin hyvältä näyttää. Se on siinä. Sittenhän me seuraavaksi lähdetään katsomaan, että kuinka tää käännetään siihen tasohöylämoodiin. Tässä koneessa se ei ole ihan niin helppo ja nopea kuin mitä muita niitä olisi ollut saatavilla. Mä tosiaan kahden koneen kanssa vähän painiskelin, että otanko tän
vai sen vähän erilaisen mallin, missä olisi tämä oikohöyläpöytä noussut kerralla ylös, käännetty puruimuri päälle ja se olisi ollut käytännössä siinä. Mutta lähdetään katsomaan tämän osalta, mitä kuuluu tehdä. Eli tässä ensimmäisenä avataan toi höylän suoja, vedetään se tänne taakse. Sitten löysytään tää vaste. Se pitää tässä ottaa irti. Mutta eikö se sitten lähdekään? Jääkö se tosta nupista sitten kiinni? Joo. Ainakin ton nupin kun irrotti tosta, niin sitten se lähti aika mukavasti. Tässähän on tosiaan niin sanotut enkelin siivet nämä pöydät. Eli ne lähtee tästä seuraavasti. Täältä käännetään pipu auki ja vedetään auki, jonka jälkeen tämä pöytä nousee tänne sivulle. Ja sama homma toiselle puolelle. Täältä pipu auki. Ja käännetään pöytä. Se on siinä. Ja viimeisenä vielä puruimuri. Käännetään tänne yläpuolelle. Ja käytännössä se olisi oikeastaan siinä. Sitten seuraavaksi tietenkin käännetään tuo vipu tuolta alhaalta. Otetaan se meidän puupalikka täältä, mitä oltiin höyläämässä. Lähdetään vaikka tuosta paksuudesta ensin. Mitataan ensimmäisenä vaikka noin päin. Se on nyt noin 100 milliä vähän alle. Täällä kanssa jotain 99 milliä, niin siitä voitaisiin lähteä liikkeelle. No ehkä 98, niin se ottaa siitä millin pari saman tien, että ylipäätään menee sieltä läpi. No täältä näin ensimmäisenä avataan lukitus. Käännetään tonne. Siellä on kuvakin ihan selkeästi. Ja täältä reunasta löytyy sitten mitta-asteikko. Joudutaan aika paljon säätämään kyllä. Tää puruimurin paikkahan tässä on kanssa vähän mikä vaatii pientä miettimistä. Aikaisemminhan se oli tällä puolella konetta, mutta nyt kun se käännettiin tonne päälle, niin se tulee tälle puolelle. Eli täytyy varmaan tuohon joku systeemi tehdä, että se tulee tuolta koneen yläpuolelta, niin sit sitä on helppo käännellä puolelta toiselle. Tässä muuten yksi juttu, minkä huomasin, mihin en ole aikaisemmin törmännyt. Kun pitää laittaa toi puruimuri päälle ensin, niin sen jälkeen ei oikein kuule enää, että onko tää höylä päällä vai eikö se ole päällä. Eri asia, että jos se menisi toi puruimuri päälle automaattisesti aina kun laittaa koneen päälle, niin siitähän se aina tietäisi sitten, että onko konekin päällä. Kuten nyt. Joku on vielä vinossa, koska toi ei lähtenyt käyntiin. Luultavasti pistoke puuttuu seinästä. No niin, ja testataanpa sitten eka, että lähtee kone käyntiin. Ja tosiaan, aika pieni äänihän tästä tulee. Tässä voi ihan vieressä olla ilman, että käyttää kuulosuojaimia. Eri asia sitten, kun laittaa puuta tonne höylään, niin alkaa vähän meteli kovenee.
Vaikuttaa sitten toi puruimuri ei oikein imennyt hyvin. Vähän kääntelin tätä puruimurin palikkaa tässä ja voi olla, että tää oli vähän jäänyt jumiin. En ole varma. Katsotaan kun höylätään toi toinen sivu tosta palikasta, että imiskö se yhtään paremmin. No niin, palikka on saatu höylättyä ja täytyy sanoa, että en voisi tyytyväisempi olla jälkeen, mitä toi höylä sai aikaiseksi, että olen erittäin tyytyväinen. Mikään urakkamiehen konehan tää ei ole, koska tossa pientä vaivaa joutuu kuitenkin näkemään, kun ton höyläjien välillä tossa vaihtelee. Mutta laitetaan höylä takaisin siihen oikohöylämoodiin ja otetaan vielä muutamia speksejä, muutenhan tää alkaa olemaan aika paketissa. Vielä yksi homma, minkä tässä huomasin, että tämähän tosiaan ei käänny tää puruimurin palikka tästä ennen kuin ton pöydän laskee alemmas. Ja samalla tässä veivaillessa tuli tosiaan mieleen toi imuteho, että mun mielestä nyt se paremmin kyllä imi, kun vähän kääntelin tota. Eli voi olla, että se oli äsken vähän jumissa ja nyt toimi paremmin sitten toisella kerralla. Tästä halusin vielä näyttää, että kyllähän toikin höylä kuitenkin ton takahaukkauksen sinne tekee, vaikka jostain kumman syystä ajattelin, että tommoset vähän paremmat höylät ei sitä juuri tekisi, mutta nyt kun tonne historiaa miettii taaksepäinkin, mitä käyttänyt vielä parempiakin höyliä, niin kyllähän niissäkin aika usein se takahaukkaus sinne tulee, että monesta asiasta kiinni, minkälainen siitä tulee. Mutta se on vaan asia, mikä täytyy sitten osata aina ottaa huomioon, että sinne sellainen tulee ja jättää sinne sitten se ylimääräisen pätkän, minkä voi saada pois. Ja tästä näkee myös sen yhden mun ongelman, että kunnon työpöytää ei vielä ole. Ehkä vielä joku päivä.
vähän menee liian tiukille. Tästä se huomaa, vaikka ei ole tän leveämpi lauta, niin silti ei mahdu tosta, kun se on vaan sen 260 leveä toi pöytä. Ei auta kun vähän ottaa pois, niin sitten mahtuu. On vanha kynttilänjämä, niin täytynyt vähän tätä saada liukkaammaksi tätä pöytää. Tuntunut vähän huonosti liukuvan noin puut tässä. Tässäkin muuten yksi asia, minkä justiin huomasi, kun varsinkin jos höylää tämmöstä hyvinkin lähellä sitä 260 leveätä lautaa, niin se saattaa jättää tähän tämmöisen reunan, mikä menee sen kurson ohi tuolta. Eli höyläterä menee tosta kohtaa, jolloin tuohon jää tommonen pieni reuna. Mutta sekin on asia, mikä pitää vaan ottaa sitten huomioon, jos tosiaan niin lähellä tän levystä höyläilee. No niin, höylää olisi tässä jo hyvän aikaa testailtu. Ollut ihan oikeassakin käytössä jonkun aikaa ja tosiaan jälki on mun mielestä erittäin hyvää. Ainoa oikeastaan mikä tässä nyt vajaa vuoden aikana on häirinnyt on tosiaan se, että toi pöytähän on oikeastaan vähän kapea. Se riippuu tietenkin ihan siitä, että mitä tekee, että kuinka leveän pöydän tarvii. Ja tokihan tälläkin nyt sitten pärjää, kun vaan täytyy vähän eri lailla alkaa tekemään ne työvaiheet, jos tarvii jotain leveämpää saada tehtyä. Voin antaa kyllä suositukset tän koko ja hintaluokan koneelle, että olen itse tosiaan ollut ihan tyytyväinen ainakin tässä vaiheessa. Jos en ole maininnut, niin noi siirtorenkaat on kyllä erittäin hyvät ainakin tässä mun käytössä, koska ei ole oikein semmoista hyvää kohtaa tälle koneelle tähän löytynyt, että riippuen sitten kuinka pitkää tavaraa tossa höyläilee, että miten ja missä asennossa sitten ton koneen täytyy olla. Mulla ei oikeastaan muuta tällä kertaa, ei muuta kuin kovaa käyttöä ja seuraavaan kertaan. Se on moro!